pitkästä aikaa. Ja siis nyt mun tavoitteena olisi maalata tää varsa näillä väreillä. Mä siis sekoitan noin värit ja sitten siitä tulisi niin kuin tällainen varsa. Tai tosta sen emä. Ja joo. Ja pääsitte nyt kattoo, kun mä maalaan näillä kolmella värillä nää. Joo. Tässä on nyt nämä värit, tuossa on nyt tuollaista vähän punaisen oranssista, tuollaista veikeä, vähän tuvemman veikeä, tuollaista ruskeita ja tota oranssin punaista ja tuommoista. Voi varmaan sanoa oranssiksi sitä, niin sitä on sen verran vähän, koska sitä ei hirveästi tarvitse tuohon, mutta siinä on pikkusen sitä, koska sitten niin kun, sit tulee vähän tuollainen punertava ja toi tumma ruskennettava kyllä vähän kakkapökäläjältä. Ja se lisättiin vähän punaista. Ja tämä siis tosiaan tehdään akryylimaaleilla ja akryylimaalit, niistä saa lähinnä ehkä kaikista sellaisista taiteilijan maalauskaupoista, mutta nämä mun akryylimaalit on nyt semmoisia, että ne lähtee ihan niin kuin tuolla kynsilakan puhdistusaineella ja vedelläkin silleen varmaan lähtee vähän. Joo, eli tää on just niin kuin ton väristä melkein, mutta nyt vaan varsan maalaamiseen. No niin. Nyt. Katsotaan. Joo, kyllä tää sen toisen kerroksen tarvii, mutta teetään lähtee huomenna. Ja itse mä niinku jatkan sitten, kun mä teen sen toisen kerroksen myös niinku huomenna aamulla. Tai jos en niinku aamulla, niin kuitenkin tää video niinku lähtee teille huomenna. Nyt on maanantai. Ja mulla on ihan varmasti huomenna aikaa, koska mä maan huomenna oikea talvipäivä. Mutta kyllä mulla on huomenna kohtaa, missä mä ehdin sitten maalata. Kuten huomaatte, heppa on saatu nyt ton näköiseksi ja nyt sitten huomenna jatkan aamulle toisen kerroksen tekemistä. Mä veikkaan, että kolmatta ei välttämättä tarvii, mutta myös tuli niin kuin aika samanvärinen niin kuin tolle. Ja sitten harja tulee silleen ihan ruskeaksi, miten tolla isommalla hepallakin on ja sitten esimerkiksi täällä on tommonen valkoinen läikkäjuttu, niin sitten se pitää tehdä tuolle toiselle tälle varsalle, niin sitten on valmis ja kaviot, niin ja mä varmaan laitan tuolla seks sama kuin toi harja, kun tuolla emälläkin on sitten tommonen. Mutta huomenna sitten jatkan kuvaamista, niin nähdään huomenna. Ja tänään me jatketaan tämän sleisvarsan maalaamista ja teillähän tää tulee silleen putkeen, mutta mä nyt kuvaan tätä niin kuin eri aamuna, kello on nytten tänään. Nyt on tiistai ja se on viittavalle 12 ja niin tää lähettyy teille varmaan tänään joskus yhdeltä, kun mä vielä editoin tämän videon. Mutta nyt me aletaan saman kohtaan maalaamaan sleissejä, mutta vähän eri paikassa tässä mun koulupöydällä. Ja hei, ehdotelkaa, että tekisinkö tälle varsan seuraavaksi. Mutta nyt niin kuin toinen kerros tulee tähän. Mutta näytti tähän niin kuin vielä vaan se yksi kerros riittää, kun tähän näkyy tämmöistä mustaa. Tässä kamerassa ei nyt silleen näy. Mut vielä yksi kerros tähän harjaa mä en tee, koska sit on vähän vaikea maalla tää ruskea, kun mä nyt ehkä laittaisin tohon vaan yhden kerroksen sitä ruskeita, mutta ei kun vaan maalaamaan ja sormi on nyt ärsyttävästi tuolla eessä koko ajan, niin näillä väreillä sitten taas sekoitan tohon samaan paperiin, kun ei siitä tulee ton väristä. Mä oon ohi näiden pestattu pensselin, niin katsotaan mitä tästä nyt tulee. Mut joo. Tulee kun mä toisella kädellä kuvaan niin kun kasi on kamerassa, katsotaan jos mä saan
tää mun kuvausteline tässä, niin tää on rikki. Niin tolle mä en sitten voi niin kun, laittaa sen tohon, että tossa mä sit voisin, niin katsotaan, jos mä saan ton yhden kuvaustelineen toimivan, niin ellei mä laita mitään. Pistän tämmössä mun pikkuhyllykan itse asiassa tähän näin. Näettekö sitä? Oho, mä koskin tohon maaliin. Mä koskin oikeesti tohon maaliin ja kunnolla. No. Ihan sama nyt tosta, missä ne maalit on. Nyt te näette. Niin, ja katson ton ja sitten vaan. Tiedätkö, että yksi näyttää vähän keltaisemmalta kuin muualle. Niin se oikeastaan ole keltainen. Mä käytän vähän toista paksumpaa pensseliä, mutta en ihan semmoista paksua. Koska sit siitä ei saattaisi tulla mitään. Toivotaan, että ei ole ihan ton väristä, niin... Katsotaan nytten, että mitä vasta tulee kun... Ja nyt mä sitten maalailen. Tähtää. Jos mä saisin teijät jotenkin. Vaikeeta on kyllä tää kuvaaminen. Te näette varmaan jotenkin mun olemuksen mukaan. Näette ennenkin vähän nyt varsan päätä, niin mä silleen nyt vaan maalaan tätä. Joo, ei oo se omaa sävyä ihan kun toi, mutta ei se nyt haittaa. Ja mä siis tän jälkeen laitan suoraan harjaan sen, niin jos mä saisin tänään tän sitten valmiiksi. Mähän kuvaan tietty sitten sen, kun tää on kokonaan valmis, niin näette sen tuloksen sitten, kun tää on kokonaan valmis. Ja tästä Sleisvarsasta tulee joku lyhäri, tai mulla tulee sellainen kosto lyhäri. Niin käykää ihmeessä kattoa, ja kiitos muuten tosi paljon, kun sille yhden Slays Music -videolle oli tullut 8000 katselukertaa. Se on mulle tosi iso määrä, koska mulle ei yleensä tunne paljon. Niin kiitos super paljon siitä, ja mun mielestä se oli mennyt ihan pieleenkin, niin mä en edes tajua, miten sillä oli nyt tullut niin paljon niitä tykkäyksiä, mutta kiitos super paljon, koska mä en tiedä, miten voin kiittää teitä tarpeeksi. Me ollaan muuten 400, melkein silleen aika lähellä vai 300. En ole varma, enkä varmaan olla kuin 400 lähellä. Mutta tavoitteena olisi nyt saada ainakin ennen kuin kesä loppuu, niin 400 täyteen. Tai 300. Kumpi mun nyt ikin silleen on. Mutta toivottavasti muuten pidätte sitten tästä videosta, koska tähän mä oon käyttänyt nytten 2 päivää. Ja editoiminen on mulla aika rankkaa kuitenkin, kun sen mä editoin semmoset tunnin. Ja kun mä oon kuitenkin kavereitten kanssa, niin yleensä tapahtuu sit illalla. Mut ei sen enempää, että kohta mä laillaan vaan ton harjan ihan sellaisella perusruskeella värillä. Ja joo. Ette varmaan näe tästä, mitä mun käsi on varmaan koko ajan tuossa eessä. Näettäisikö sitä nyt? No en mä tiedä. Jos taas liive, niin tois helpommin, kun tulisit laittaa kumpi. Ja ai niin, mä oon unohtanut sanoa, kun joku on kommentoinut mulle, että voitko tehdä live, niin en voi tehdä liveä, koska mä en niin kun tee livejä ehkä niin paljon, mitä muut. Niin kun... Mulla on hyvä polkainen paita tähän. Siis mä teen niin kun ihan perusti tästä harjan ja nyt mä sitten teen sen. Ja mähän joudun tehdä tissalle jättipensselillä, koska se on ehkä vähän huono tuohon harjan tekemiseen. Ja on sama, meidän on ihan pakko tehdä tuo. Ei kun nyt mä löysin paremman. Parempi. Mä en oo ikinä edes käyttänyt tätä, koska mä niinku käytän näitä mun. En nyt taaskaan varma näyttäkö. Nyt varmaan näyttää vähän varsaa ainakin.
Tota, mä laitan tuohon ihan pienesti, koska harjaan mä en tarvii niin paljon. Ja nyt mä en sekoittele tai mitään. Joo, mä teen, mun on pakko tehdä tällä, koska tosta isolta pentselin tekemiseltä ei tule mitään, mutta nyt vaan... Aloin vaan tekee tällä perusruskeella, vois sanoa ihan kokonaan ruskeaksi. Ja tää varsa tulee niinku todellakin käyttöön kyllä. Ui, nyt meni varsaan. Häntä on mun mielestä kaikista helpoin tehdä, koska se on niin kuin... helppo ja semmonen. Hyvä, että harja. Noin. Harja ja noi on nyt niin kuin saatu. Mun mielestä tossa tuli tähän verrattuna tosi semmonen... Tää ei ole siis todellakaan vielä valmis. Että mä jatkan tätä varsaa vielä tänään. Nyt ne kaviot. Nyt mä tehty kaviot, niin nähdään nyt parin tunnin päästä. Ja ei sit todellakaan lähetykään teille yhdeltä, koska mä en ehtis laittaa tätä yhdeltä talvesta. Tää lähettyy teille vasta joskus kasilta YouTubeen joskus silloin, mutta annetaan tän. Ellen mä saa tätä tehtyä niin kuin vähän aikaisemmin, niin mä peseen nää kaikki pensselit ja noin. Nähdään vielä tänään. Moikka! Nyt on kello vasta kun 11.12. Mun oikea päivä alkaa, tai mun pitää olla valmiina 10.13 meidän portilla. Mutta nyt siis mun tietysti tulee tekemään tälle silmät, niin... Niihin tulee silleen, ne on kokonaan valkoiset, mutta se yrittää tehdä niinku pilkut niihin, koska silmiä mä en osaa tehdä. Tällainen varsin tästä on nyt tullut. Tästä on nyt pari päivää, kun mä kuvaan varmaan 2 päivää nyt tän jälkeen, mutta tällä mun mielestä tosi kiva. Tähän on tullut jotain hajuvettarikin, että siitä on tullut harmata. Nyt tuli mun mielestä kyllä tosi kiva. Ja tässä on näin hirveästi. Kaviot on myös maalattu. Mut joo, nyt on 14 videon, niin tää lähettyy teille tänään. Moikka!